Rovaniemellä Pohjois-Suomessa sijaitsee Joulupukin pääposti, joka saa joka vuosi yli 500 000 kirjettä pukille ja vastaa niihin. Kiireellisen aikataulunsa lomassa Joulupukki ehtii opettaa näille paikallisen koulun lapsille, miten tärkeitä metsät ovat. Forests are a precious gift. They provide us with wood that we use for building, paper and fuel. They also provide us with food and drinking water and help slow climate change. Look around you. Wood and wood products are everywhere. The forests also are home to animals like bears, wolves, my reindeer and many other species. But the forests need to be looked after to ensure they are a gift that can keep on giving. Täällä kaukana Pohjois-Euroopassa metsiä on hoidettu kestävällä tavalla vuosikymmeniä. Kun puita kaadetaan metsästä, huolehditaan siitä, että metsä jatkaa kukoistamista. Puusta voi tehdä monenlaisia tuotteita, kuten leluja. Tämä suomalainen leikkivälineyritys valmistaa lasten leikkipaikkavälineitä puusta, joka tulee kestävästi hoidetuista suomalaismetsistä. The wood itself, it's a renewable material. And when we harvest the wood here in Finland, we always replant a new tree, and so it's in that sense there is always a new forest growing for the future generations. Suomessa myös asuintalot on perinteisesti rakennettu puusta. Puusta luodaan myös modernimpia rakennuksia, kuten uusi luontokeskus Haltia, Nuuksion kansallispuistossa Helsingin lähellä. People in Europe are increasingly conscious about the importance of the environment, and this has driven the improvement of sustainable forest management as well as the innovative ways of using these forest resources. Actually, contrary to the popular belief, European forests are thriving, they are healthy and they are growing in size. Moreover, they provide 4 million people with income and employment. Mutta monissa osissa maailmaa metsistä ei pidetä niin hyvää huolta kuin pitäisi. You children are the next generation. You need to ensure that our forests continue to be looked after, because the best gift we can give each other now and every Christmas is a healthy planet. Looking after the forests is a key part of that.